Hyvää huomenta. Pörssit ovat jatkaneet mörnymismoodissa sitten viime jakson. Korkojen nousu on kelluttanut kaikkia veneitä ja jopa Suomessa 12 kuukauden Euribor-korko on päässyt pinnalle plussan puolelle. Jopa Euroopassa keskuspankin rahapolitiikka on kiristymässä viime viikon kokouksen perusteella, mutta eurooppalaiseen tyyliin hitaasti vitkutellen. Globaalin salkunhoitajan kyselyn mukaan ammattilaiset ovat pessimistisimpiä vahvan talouskehityksen suhteen sitten finanssikriisin. Yleensä osakepaino on seurannut apean mielialan mukana alaspäin. Samalla stagflaatio-odotukset ovat pamahtaneet katosta läpi, kuten kävi myös vuonna 2008. 2008 ei päädytty suinkaan stagflaatioon, vaan täysiveriseen pankkikriisiin ja valtavaan deflaatiopaineeseen talouksien kitkutellessa vuosikausia. Saa nähdä, kiepsahtaako nytkin pullonkaulujen ja korkeiden energiahintojen kanssa painiminen lopulta itse asiassa deflaation puolelle, kun lopulta ongelmat ratkaistaan ja ylituotanto ja raaka-aineiden runsaus on taas päivän sana. Toki juuri nyt tämä tuntuu kaukaiselta, mutta ihmisten kekseliäisyyden tuntien ei mahdottomalta skenaariolta pidemmän päälle. Salkunhoitajat eivät ole suinkaan näin optimistisia, sillä he ylipainottavat raaka-aineita, kuten viime raaka-ainesyklin huipulla 2011. Deflaatiovaaraa kävin aiemmassa vartissa läpi keväällä, kannattaa vilkaista, jos et ole vilkaissut. Maailman toiseksi suurimman talouden Kiinan talous kasvoi 4,8% ensimmäisellä kvartaalilla. Tuttuun tyyliin talouskasvua vetivät investoinnit ties kuinka monen moottoritiehen vanhojen viereen. Teollisuuden kasvu on kädenlämpöistä ja kulutus tyykkaamaan sulkiessa kymmeniä miljoonia kansalaisia koteihinsa korona-aallon takia. Tämä ei varsinaisesti edistä maan tavoitetta muuttua kulutusvetoiseksi taloudeksi, mutta toistaiseksi Japanin kaltainen tie tuntuu maistuvan kommunistiselle puolueelle. Puhutaan tällä videolla, miten pörssit vaikuttavat edelleen verrattain optimistisilta ottaa huomioon, kuinka korkeana ne leijuu huolimatta näistä kaikista vastoinkäymisistä. Sijoittajat tuntuvat edelleen luottavan siihen, että tuloskasvu jatkuu. Ja tuloskasvusta jatkaen sen jälkeen katsotaan vähän Yhdysvaltojen tuloskautta, mitä odotuksia siellä on, ja suuret pankithan ovat itse asiassa raportoineet, katsotaan mitä ne kertoo talouden kunnosta tällä hetkellä. Muista laittaa peukko ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta videolta ja viihdyit. Yksi tapa tulkita pörssejä omien mielipiteiden lätkimisen sijaan on ikään kuin ottaa annettuna pörssin oikeassa olo. Jos pörssi ei laske ja se on oikeassa, se viestinee siitä, että tuloskasvu jatkuu ja sijoittajilla riittää nykyinen tuottonäkymä osakkeista. Tässä mielessä keskeisten pörssiindeksien toistaiseksi vaimeahko pakitus isossa vastatulessa kertoo, että tällaisen optimismin on perusteita. Inflaatio, korkojen nousu, sodan kiihdyttämät stagflaatiopaineet, globalisaation hidas repeäminen, talouden hyytyminen tai epävarmuuden kasvu eivät ainakaan vielä ole riittäneet kampeamaan pörssiä pois raiteeltaan. Toisaalta pörssi ei ole koskaan täydellinen mittari. Jos se seuraisi ja ennustaisi kiltisti yhtiöiden fundamentteja, se ei varmaan heiluisi noin paljon, koska oikea yhtiöiden elämä ei ole ihan noin epävakaata sentään. Joskus sijoittajan optimismi menee dramaattisestikin pieleen. Katsokaa vaikka kuinka jyrkkiin laskuihin sijoittajat ovat panikoidessaan ajaneet osakkeet finanssikriisissä tai koronakriisissä, jotka tulivat laajuudessaan yllätyksinä monille. Tätä tulkintaa jatkaen pankkiosakkeet ovat erkaantuneet mielenkiintoisesti korkojen kehityksestä. Usein korkotason nousu tulkitaan positiiviseksi pankeille. Toki pankithan tekevät rahaa sillä, että ne lainaavat rahaa halvemmalla sisään ja lainaavat sitä kalliimmalla ulos asiakkailleen eli korkokatteella ja kaiken maailman palkkioilla. Mutta korkeampien korkojen soisi helpottaa korkokatteen paisuttamista, mikäli vain talletuksista ei ole kovaa kilpailua. Näin yksinkertaistettuna siis sillä pankithan ovat epämieluisan monimutkaisia eläimiä tulkittaviksi. Kuten kuvaajasta näette, korot, kuten Yhdysvaltain 10-vuotisen velkakirjan korko ja SP500 pankeista rakennettu alaindeksi, kulkevat pitkään käsi kädessä. Ihan viime kuukausina pankkiosakkeet ovat sukeltaneet samalla, kun korot nousevat rivakasti. Tähän voi keksiä toisenlaisen tulkinnan. Pankkiosakkeethan ovat hyvin syklisiä. Ne ovat talouden verisuonia, sillä talous perustuu luoton luistavaan kulkuun eri toimijoiden välillä. Jos taloudessa on kitkaa, se näkyy nopeasti pankkien luottotappioissa ja kannattavuudessa. Pankeilla on paha tapa jopa räjähtää pahoissa kriiseissä, tuhoten vuosikymmenien saatossa luotu arvo omistajille kertaheitolla. Viime aikojen korkojen nousu ei välttämättä ole reflektoinut talouden vahvuutta, mikä olisi siis pankeille hyvä asia. Sen sijaan se on heijastanut inflaation nousua. Useat talousmittarit indikoivat talouden hidastuvan ympäri maailman vauhdilla, ja tätä ongelmaahan pankkiosakkeetkin tuntuvat jo vähän oireilevan. Meidän analyytikko Olli Koponen nosti Twitterissä makroluukku Lombardin vastaavan huomion. Nykyinen inflaatio ei ole aina syklin myötäistä, vaan tapahtuu stagflaatiohenkisesti samaan aikaan, kun talous hapettuu.
Isojen pankkien tuloskatsauksissa talouden heikkous ei kyllä näy vielä kauheasti. Lainakannat paisuu ja luottotappiot pysyvät matalina. Saman hengenvetoon pitää huomauttaa, että pörssihän ennakoi tulevaa kehitystä 6-12 kuukauden päähän, joten heikompi meno ei muutenkaan näkyisi vielä toteutuneissa tuloksissa. Yhdysvaltain suurin pankki J.P. Morganin tulos jäi hieman odotuksista. Tulos laski reippaasti vuoden takaiseen nähden. Mutta iso osa tuloslaskusta selittyi teknisesti sillä seikalla, että vertailukaudella pankki purki isosti luottotappiovarauksia, joita oli tehty paljon vuorostaan koronakriisissä. Viime vuodethan olivat pankeille muutenkin yhtä juhlaa, kun korot nousi, kansa treidasi ja yritykset uudelleen järjestelevät lainoja tai listautuvat pörssiin vimmalla. Kaikki tällainen aktiviteetti sataa pankkien laariin. Nyt samanlaista myötätuulta ei enää ole. Pankki nosti hieman luottotappio-varauksia, joskin tuntee edelleen ainakin lyhyen aikavälin näkymät hyvinkin positiiviseksi, joten ei mennä liikaa draamailemaan. Toinen jättipankki Bank of America näki myös tuloksensa laskevan, kun investointipankkitoiminta kärsi vahvasta vertailukaudesta, kuten Morganillakin. Muutoin korkojen nousun myötä korkokate paisuu sekä kuluttajan ja yritysten taseet näyttävät sellaisilta, että niitähän voisi lainottaa lisääkin pankin mielestä. Kaikki suurpankit ovat raportoineet amerikkalaiskuluttajan käteen jälleen eksyneen luottokortin, jota vingutetaan reippaasti ilman maksuongelmia. Tämäkin indikoi kulutuksen pysyneen vaikeammassakin ympäristössä vahvana. Puhutaan vähän tuloskausiodotuksista Yhdysvalloissa. Ensimmäisen kvartaalin tuloskausi on näinä sumuisina ja surullisina aikoina siinä mielessä mielenkiintoinen, että pääsemme näkemään, mitkä firmat oikeasti pärjäävät kustannusinflaation rellestäessä. Ketkä pystyvät siirtämään nousseet materiaali- ja palkkakustannukset asiakkaille eteenpäin, keiden kannattavuus vuorostaan litistyy inflaatiopuun ja kilpailukuoren väliin. Inflaatiosta ja firmojen hinnoitteluvoimasta puhuttiin just myös Heikkilä Villen showssa, kannattaa katsoa, jollet jo vilkaissut. Analyytikoiden konsensusodotuksia tuloskauden osalta ei voi ainakaan yleisellä tasolla moittia liiasta optimismista. Maailman keskeisimmän osakeindeksin SP500 yhtiöiden odotetaan joukkona kasvattavan osakekohtaista tulostaan 4,5% vuoden takaisen nähden. Se on muuten vähemmän mitä inflaatio Yhdysvalloissa on tällä hetkellä, eli inflaatio huomioiden tuloskasvu on oikeastaan negatiivista. Onneksi harvapahan sitä nyt näin jaksaa laskea. Tuttuun tyyliin tulosennusteita on myös laskettu voimalla viime kuukausina, jotta rima ylityksiin olisi sopivan alhainen. Pitää myös muistuttaa, että vertailukaudella 2021 tulokset paisuivat jopa 50%, eli nykyinen hidas kasvu tulee jo melko tukevien pohjien päälle. Ennusteiden rimanlaskuun on ollut kyllä hyviäkin syitä, sillä onhan talouskuva hieman heikentynyt. Harhaudutaan tietoisen taktisesti hetkeksi talousmittareiden ihmeelliseen maailmaan. Koska talouden hapertuminen olisi osakkeille myrkylliskenaario, on talousdatan kehityksen seuraaminen silmä kovana nyt sitäkin relevantimpaa. Esimerkiksi Maailmanpankki laski juuri globaalia talouskasvuennustetta päälle 4% päälle 3%. Sen sijaan Atlantan Fedin lähes reaaliaikainen BKT:n haistelumittari on elpynyt pahimmasta montusta maaliskuulta, joten kenties tilanne kentällä eli kaupoissa ja tehtaissa ei ole niin paha. Yhdysvaltain teollisuuden putputustakin kuvaava indeksi parani jälleen tuoreiden tietojen mukaan, joten pahimmat stagflaation mylinät kannattaa vielä pitää mahassa. Toisaalta aina kun katsoo edellisen syklien huipuissa heiluvia talousindikaattoreita, herää mielessä kysymys, onko taloudella enää varaa parantaa menoaan ja mihin päin kehitys voikaan enää kääntyä tästä seuraavaksi? Ehkä aiemmin mainitulla salkunhoitajan skeptisyydellä on hyvät perusteensa. Palataan tuloksiin. Yleensä noin 80% pörssiyhtiöistä ylittää odotukset Jenkeissä, jos yritysten voima yltää samalle tasolle kuin lähihistoriassa, voi oikeaksi tuloskasvuksi muodostua peräti yli 10%. SP500 tuloksesta noin 1/5 tulee nykyään Magma-jengiltä, johon kuuluu teknobehemotit Meta, Apple, Google eli Alphabet, Microsoft ja Amazon. Tuo pienyritysten ja terveen kilpailun kauhuviisikko tekee yhteensä tulosta yli $300 miljardia vuositasolla. Koko luokkansa takia Magmat ovat koko pörssinkin kannalta tärkeä ajuri, ja Metaa lukuun ottamatta ne ovat vastustaneet melko hyvin karhuseireänien laulua, eivätkä ole vajonneet suurempaan luisuun tänä vuonna. Johtuen viime vuoden massiivista tuloskasvusta odotetaan tämän porukan tuloksen laskevan vuoden takaisin verrattuna hieman lähikvartaaleina. Tämä on nettotulos, ei osakekohtainen tulos, joten massiiviset omien osakkeiden ostot voivat ajaa EPS-kasvun plussalle. Esimerkiksi Metan eli entisen Facebookin tuloksen odotetaan laskevan, kun yhtiö kamppailee Applen yksityispolitiikan muutosten kanssa, mainostajat ovat varovaisempia ja samalla Zuckerbergin megalomaaninen metavisio imee kassaa yli miljardin kuukausivauhtia. Inderes.fistä löytyy paljon analyysiä muun muassa Nixusta, Basvaresta, josta tehtiin ostotarjous, sekä Noho Partnersista.
Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.